Kävi pikkuset Robinson Crusoet. Mutta nälkähän minä en kuole, kun tuo on täynnä rautua, eikö vaan? Nyt tulee rautu perässä. Nyt tulee perässä. Ota kiinni. Se on kiinni! Nyt on iso! Nyt on iso! Täällä ollaan Pohjois-Norjassa. Ja matka tästä on nyt arvatkaapa minne. Rautuvesille. On aivan mieletöntä kivierämaata tämä. Mutta matka mulla jatkuu vaan koko ajan ylöspäin. Toivon mukaan semmosiin paikkoihin, missä ei kauhean moni kalassa kule. Mutta tuossa aamupäivästä ennen kuin kännykkäkentät katosi, niin katsoin vielä sääennusteen. Ja se näytti, että tässä 1,5 tunnin päästä pitäisi alkaa tiputella vähän enempi vettä. Ja se sitten loppupäivä ja itse asiassa pari seuraavaakin päivää ilmeisesti sateilee ja ukkostaa. Että minä en höpise tässä nyt tämän pitempään, vaan vähän jatkaan tuonne ylöspäin. Toivon mukaan pääsen ensimmäiselle järvelle pystyttään telttaa ennen kuin se ukkonen römähtää niskaan. Jatketaan matkaa. Tää rinkka mulla painaa semmosen karvan alta 30 kiloa, niin eiköhän tällä semmosen viikon reissun taas pärjää. Joo, jos sää on aikataulussa, niin 0,5 tunnin sisään pitäisi alkaa sajeilla vettä. Eihän minä yleensä sajeissailla vaeltamista ole pelännyt, mutta 3 viikkoa sitten sairastettu iki-ihana koronavirus jätti mulle semmosen todella mukavan vaivan kuin kylmäallergia. Huomasin sen tuossa männäviikolla, kun olin vesisatteessa, niin kun saan iholleni kylmää vettä, niin kohta alkaa aivan hirviä kutina ja tulee semmoista nokkosihottumaa. Se on kuulemma semmonen vaiva, mikä yleensä tulee nuorille aikuisille jonkun virusinfektion jälkeen. Mukava, että ne pitää mua vielä nuorena. No, ostin tänne mukaan allergialääkettä, koska sen pitäisi kuulemma tähän vaivaan auttaa. Mutta vielä en oo sitä testannut. Siis jotakin ironiaa tässä nyt on, koska aatelkaa, mä oon siis vähän niinku allerginen kylmälle. Ja toiseksi mun kuoritakki ei enää pidä vettä. Eli Koreteksi on minut pitkästä aikaa taas pettänyt. Jotenka mielelläni sajekkelit viettäisin tällä hetkellä teltassa. Tää on tämmöstä. Joo, sade alkoi ajallaan, mutta pääsin tähän järvelle. Tossa vaan ylitin pientä puroa. Liukastuin kiveellä. Meni vaellussauva poikki. Sitten mulla on toinen kenkä nyt ihan täynnä vettä. Mutta onneksi muuta ei sattunut. Nyt vaan äkkiä telttapaikka tästä ja satteen suojaa.
No ei se ihan optimaalinen aloitus reissulle ollut, mutta täällä ollaan. Laitetaan sinne kuivamaan, vaikka eihän se varmasti kuiva. No niin, milläs tämä iloksi muutetaan? Pottuja ja... Oisko makkarapaketti? On! Bon appetit, vai miten ne täällä Norjassa sanoo? Mä en kauhean usein lue kirjoja, mutta tälle reissulle otin sadepäivien varalle vähän lukemista ja tää on tämmönen vaelluskertomus, minkä mun kaveri kirjoitti, koska se meni ja kiersi vain 366 päivää Suomen, Ruotsin ja Norjan erämaita ja sit kirjoitti vielä tämmösen kirjan. Siis tosta Ernon kansikuvasta jo tulee niin hyvää mieli, että voi mahot. Joo, kyllä se keliin kehitsi. Tässäpä se on puoli päivää mennyt sajetta pitäessä ja loppua ei näy. Tuossa piti käydä jo noita telttakiiloja varmistamassa isommilla kivenlohkareilla, että eivät maasta lähde kaikki irti, siellä muutama jo irtosi. Mutta onni on hyvä tunneliteltta, joka kestää tämmöstä pikkusen kovempaakin höykytystä. Sen minä vaan huomasin, että tämä sauma vuotaa jostakin tästä kohtaa. Pikkusen tippasee koko ajan, mutta eipä se haittaa vähäinen määrä. No ei siellä pihalla paljon näkyvyyttä oo. Se on tommonen harmaa seinämä vaan tuo vesisaje tuossa. No toivotaan, että se huomenna olisi vähän inhimillisempi kalastuskeli, mutta vähän pelkään, että se voi olla kyllä telttapäivä huomenna. No niin, se on aamu koittanut. Mutta tuolla pihalla ei ole kyllä tilanne niin hirviästi tässä muuttunut. Se on koko yön tuulu ja satanut enemmän tai vähemmän. Täällä alkaa teltassa olla aavistuksen jo kosteat oltavat. Tänne jos katsoo patja alle, niin täällä on ihan märkää. Ja miksi täällä alkaa teltan lattia kastua, niin joo, olen onnistunut pystyttämään teltan tämmöiseen pieneen kuoppaan. Ollaan niin sanotusti valuma-alueella. Joo, kyllä tässä pitää alkaa harkita teltan siirtämistä. Alkaa semmonen tuluva olla tässä kohtaa, että on siinäkin kyllä operaatiota, mutta en minä tiedä, onko mä tänään tekemässä paljon mitään muuta. Joo, kantapään kautta taas oppii, että jos tiedät, että on kova vesisaje tulossa, niin elää pystytä telttaa tämmöiseen kuoppaan. Täällähän on ihan hyvää keli nyt. Ei oo kuin pikkusta ripsimistä. Mutta siitä se tulee se puro. Tätä ei ollut eilen. Ja mitä kautta se valuu? Mitä kautta se mahtaisi valua alas? Tässä se nyt pikkusen leviää, että tuossa vieressä on tuo kaikkein pahin noro, mutta kyllä sitä tuonne teltan allekin riittää. Joo, semmonen tarina. Mutta niin kuin kuvasta ehkä näkyy, niin ei tässä nyt hirveän paljon semmosia tasaisia ja pehmeitä telttapaikkoja tällä rannalla ole. Mutta lähdetäänpä silti etsimään uutta tonttia. Vähän kuivemmilta mailta.
No niin, minä luulen, että tuossa on minun uusi järvenrantatontti. Sitten pitää vaan laittaa kämppää pystyyn. No niin, sitten lähdetään kävelyttään telttaan. Oho, onpa se kyllä märkä. Toiset ulkoiluttaa koiria. Täytyy vaan pahimmat vesivahingot tässä kuivata ennen kuin asettuu taloksi. Joo, muutto on kohta suoritettu, mutta niin se alkaa meikäläisenkin järvinäkö alaa kadota tonne Usvaan. Mutta arvatkaapa huviksen, että missä kohtaa se mun teltta on viime yö ollut. Tuossa hirviössä lätääkössä. Sitten päästään siihen itse asiaan. Mä jätän tuon teltan tuolle tuulettumaan tuohon. En mä tiedä siis kuivaako tällä kelillä hirviästi mikään, mutta ei nyt ainakaan märeemmäksi mene enää. Ja ihan mukava tuntuu, että se allergialääkekin toimii. Nyt ei oo tullut sitä kutinaa, vaikka tässä on vähän märässä loikittu. Pelkkää semmoista lievää punoutusta. Siitä on kyllä kans tyytyväinen nyt. Mutta nyt sitä rautuu. Joo, keli vaan sakeenee. Ei mitään kärryä vastarannasta enää. Täällä on tämmönen vähän aavemainen fiilis jopa nyt. En yhtään ihmettelisi, vaikka tuolta joku Loch Nessin hirviö kohta nousisi. Mä oon nyt oikeasti ihan pilivessä. Eikä se johdu niistä allergialääkkeistä. Aika ottaa käyttöön mun uusi salainen ase. Tadaa! Banaanilaiva. Nyt pääsee irti rannasta. Pistetään paattiin ilmaa ja lähdetään kiertää järveä nyt kun kelikin selkiää. No niin, joskohan se tämä se kapine, minkä avulla se visorautu viimein löytyy. Läpä karkaa! Homma hallussa. No niin, vesillä ollaan. Joo, kyllä se alkaa niin sataamaan, että lähdetäänpä tekee uusia suunnitelmia.
Joo, ne oli tämän päivän kalastukset tässä. Ja mitäs meillä on saalista näyttää? No ei yhtään mitään. No, ketä se yllättää? No ei yhtään ketään. Olipa kyllä ihan mukava herätä tämmöiseen aika tuuliseen, mutta kuitenkin osin aurinkoiseen aamuun. Tässä on nimittäin saanut kamppeet aika hyvin kuivatettua. Tuo järvi tuossa vaan on ollut vähän pettymys. Mulla oli aika isot luulot sen suhteen, että tuosta kallaa tulisi, mutta ei tietenkään. Pitää nyt sitten lähteä jatkaa matkaa. Mä pikkusen ajattelin, että mä lähden räftillä ylittämään tuon järven, niin sillä tavalla onnistun välttämään. Tuolla on tuommoista aika ikävän näköistä rakkakivikkoa tuossa rannalla, niin ei tarvi sitä loikkia rinkan kanssa sitten. Vähän on kivikosketuksia, mutta nyt mentiin. Kyllä tuuli kulettaa vauhilla nyt. Pikkusen saa olla tarkkana, mutta tää on onneksi todella tukeva laite tää backrest. Oho! Kylläpä nyt alako. Tuohon tulee kohta tuommoinen niemi, minkä takana olisi vähän tuulensuojaa. Mä koitan päästä siihen. Ei nyt ollut. Kuitenkaan. Kiisaa ratkaisu lähtee. Mä oon pakasin kanssa tänne järveen. Ikävästi tämä tuuli puskee mua päin noita rantakiviä. Niin. Nyt ollaan rannassa kiinni. Tuuli vaan yltyy. Pakataanpa maihin ja mietitäänpä uudestaan tämä homma. Joo, tässähän kävi nyt niin, että mä rantauduin tänne tämmöiselle saarelle keskelle tätä järveä. Oli pikkusen hölmön riski lähteä tuommoisella aallokolla tätä järveä ylittää, niin nyt mä oon täällä vähän niinkö jumissa. Kävi pikkuset Robinson Crusoet. Pitää varmaan odottaa, että järvi tyyntyy vähän. Mutta nälkähän minä en kuole, kun tuo on täynnä rautua, eikö vaan? Sillä väliin kun mä lähden tutkimaan tätä mun saarta, niin on ihan fiksua päästää backraftista pikkusen ilmaa pihalle. Koska se saattaa muuten lämmetä tässä auringossa ja sitten kun ilma lämpenee, se laajenee ja kuuluu, että box! Ja sitten mä oon oikeesti jumissa täällä. Kyllä varmaan pystyisin melomaan tuon järven yli erittäin suurella todennäköisyydellä ihan turvallisesti. Mutta kun en ole vielä niin kokenut meloja, niin en halua ottaa riskiä, jos on aavistuksenkaan epävarma. Varsinkaan tuo, kun mulla on koko omaisuus käytännössä tuossa pelissä, niin siinä on vähän liikaa menetettävää. Joo, ei se hyvältä näytä tämäkään puoli järvestä. Onkohan tää oikeesti niin, että mun pitää alkaa asettua taloksi tälle saarelle?
Enpäs uskon, että tämmöstäkin tapahtuu. Loppu on lähellä. Anteeksi, että tämä meni näin. Minä rautua lähden kalastaan. Siellä on kalaa! Siellä on kalaa! Nyt on kalaa! Vielä ei. No. On. Nyt. Minkälainen kala sitä nousee? Vau! Rautu! Hieno rautu! Vau, kun se lähti vetämään. Siinä se on. Hyvä kokoinen rautu. Onko kiloinen? Ajatteko jo haavia? Älä karkaa siitä! Nyt et karkaa! Enää minä sain sen! Yes! Rautu on tässä! Yes! Kattokaa minkälainen kala! Siis voi mieletön, tämä iski tolta ei tuntunut isolta ensin, mut sitten kun se tuli siihen rantaan ja sen näki. Voi mieletön ja mä sitten sain sen siihen lähelle, kaapasin sen käjellä sieltä järvestä. Luulin heittäväni sen maalle, mutta heitin sen rantavetteen. Uistin irtosi, mutta vielä sain sen sieltä pelastettua. Yes! Minä en kuole nälääkään täällä. Rautu. Hyvää kala. Sanotaanko, että en näin hirveästi harmita, että jäi jummiin tänne. Otan nyt itselleni kunnian nimetä tämän paikan Rautusaareksi. No niin, tuuli näyttää pikkusen rauhoittuvan, niin minäkin lähden yrittämään nyt uudestaan järven ylitystä. Irti on. No niin. Vähän myöhässä tämä mun liikkeelle lähtö. Se on tuuli ruvennut kääntymään. Ja nyt pitää vähän niinkö meillä on vastatuuleen, että pääsee täältä. Tää ihmettä! Siis näin se muuttuu se keli heti kun minä pääsen rafting-kyytiin. Ei täällä äsken tullut näin. Sivualkko on paha. Jos tulee iso aalto, niin käännetään keula-aaltoon. Nyt tulee iso aalto. Se oli iso aalto tähän mennessä. Banaanilaiva, kestä nyt tämä myräkkäliiri. Nyt tulee vahvaa alkkoa. Ui. Ranta on vieressä, mutta tuohon kivikkoon minä en halua ajautua tässä alkossa. Onko tässä nyt hyvä paikka turvallinen paikka rantautua? Minkälaisia kyhiä tulee? Joo, eläkää aloita teräviä ainakaan. Selvittiin vaiheet, mutta nyt äkkiä pois ennenkin. Alku tuon rähtin rikki.
No selvisin. Ihmeellisesti kääntyi tuo tuuli heti kun lähdin liikkeelle. Niin, onko paljon paremman näköistä kallaa olemassa? En tiedä teistä, mutta minusta tuo näyttää aika herkulta. Joku saattaisi sanoa, että se oli ihan onnistunut päivä. On ollut kyllä melkoista seikkailua. Nyt ainakin jatkoin syvemmällä ja ylemmäksi erämaahan. Huomaa, että täällä alkaa olla ilma vähän viileä jo. Saa nähdä mitä huominen tuo tullessa. Meinaa teltan seinä tulla sisään. Mä sitä saako lähteä näin korkealle teltaan. Pitää lähteä pihalle katsoa, että onko siellä kaikki kiinnitykset ihan kunnossa. No ei, kyllähän siellä on kiilat irronnut. Joo, kokeillaan mennä jatkaa unia. Tämä nyt vielä ihan mikään älytön myrsky on kuitenkaan. Mutta kiilat ei vaan pysy maassa. Että mistä se kalamahaju tulee? Ne on nuo sukat. Joo, mutta tulihan nukuttua onneksi vielä. Keliikin on aavistuksen rauhoittunut ja tuolla on jopa valosaa ja täällä alkaa teltassa lämmetä. Ei oo kiire mihinkään. Mä oon nyt lomalla. Tuntuu, että ei ookaan lomaa ollut vähän aikaa. On melkoisen linnoituksen joku siihen pykään. On vain rakennelma. Hyvin vois kuvitella, että tässä on käyty joskus joku ikiaikainen sota.
On tullut kyllä nyt oikeesti johonkin Mordorin maahan. Ei tänne ole niinkö ihmisellä mitään asiaa. Eikä näin karussa paikassa ole minkäännäköistä elämää. Mutta siellä on järvi. Onkaan se käytävä kokeilemassa. Ikävästi alkaa sattaa vettä. Ja minä en oo ihan niin karski kaveri, että minä tällä rannalla yöpyisin. Ja mä lähden jatkaa matkaa. Lähdin nyt ylittää tätä viereistä tunturia tästä. Se olisi lyhin reitti seuraaville kalapaikoille. Toivon mukaan siellä toisella puolella on sitten myös telttapaikkoja. On tunturin laella, mutta tuosta rinkasta tuli semmonen purje, että minä en meinaa päästä eteenpäin. Hirviä vastatuuli. Alaspäin pitää päästä. Ei täällä ole kyllä minkäännäköistä telttapaikkaa. Täällä on vaan pelkkää tuulta ja vesisajetta. Onko tässä nyt mitään järkiä? Ei ota kun painaa vaan eteenpäin. Toivoo, että tuo seuraavan nyppylän takaa löytyisi suojaa. Älytöntä. No se on ilmoja pielly! Niin, se on just näin. Lähde kottiis, jos et tykkää. Hei, luuletko nää, että mä oon joku etelän vetelä? No, kyllähän nää oot. No, mä oon kuitenkin meistä se, joka on vielä elävien kirjoissa. Niin, vielä. Joo. Tulipa yhtäkkiä hiljasta. Ja niinkö korvia huumaa. Justiin kun pääsin tähän Rautulammelle. Laskeuduin vähän alemmas tuolta tunturista, mutta nyt tuntuu, että se tuuli hellittää. Hauskoa se vaikka tässä. Ei ole maailman paras tuulensuoja, mutta ehkäpä sitä ei tänä yönä tarvita. Joo, eipä kyllä monella vaelluksella tarvinnut ihan tuommoisessa tuulessa painaa menemään. Jospa se huomenna olisi pikkusen iisimpi keli, niin pääsis vielä kalalle. Se täytyy nimittäin kohta alkaa kääntyä jo kotimatkalle. Meinaa päivät loppua kesken.
Kyllä se vai on kalaa tiukassa. Jälleen kerran. No niin, hyvät ihmiset. Saanko esitellä teille yhden historian siisteimmistä telttapaikoista? Tässä mulla on lukaali pystyssä. Okei joo, paikka on ehkä pikkusen tuulinen, mutta nyt ollaan niin sanotusti pelipaikoilla. Esitelläänpä rantaa vähän pitemmälle. Täällä meillä on tuoreita hilloja. Kuka niistä tykkää? Sitten kun jatketaan vähän matkaa, niin siitä löytyy höyhennetty lokki. Eli kaikkea löytyy. Ja tästä, näiltä kiviltä alkaa rautusyvänne. Vain rautu puuttuu. Tämä se on Lepposa. Nyt varsinkin kun tämä tuuli tyyntyy iltaakohan, niin täällä on tosi nättiä meloskella. Ei edes harmita, vaikka ei tulisi kallaa. Paljon. Joo, hiihdetäänpä takaisin tuonne auringon puolelle. Näin. Onpa siistin näköistä. Uskomatonta. Kesä tuli takaisin pohjoiseen vielä viimeisen kerran. Aivan tajuuton keli. Siis toissa yönä piti miettiä, että no tarkeneeko kun laittaa kaikki vaatteet päälle. Tänä aamuna piti repiä makkuupussia, paita ja kaikki pois päältä, että pysty yrittää edes nukkumista. Onko hienompaa aamua oikeasti? Siis tämä on niitä hetkiä, minkä kunniaksi syö reissun viimeinen voileipä. Tuli nyt tämmösen isomman järven rantaan taas. Nyt voisi olla semmonen keli, että jopa minä pystyn tuon järven ylittämään backcraftilla. Niin, en minä tiedä onko tämä nyt yhtään sen nopeampaa kuin tämä järven kiertäminen kävele, mutta on tämä nyt paljon hauskempaa ja lepposampaa.
No niin, sitten mennään. Otetaanhan uistin vettä. Voidaan kuvitella, että tässä myös kalastetaan samalla. Mutta mikäpä tässä, kun ei täällä on mulla kiire mihinkään, niin on aikaa tämmösiä humputuksia. Voisiko sitä paremmin kesäpäivässä viettää? Minä äsken tuonne lähdin kävelylle katsoa, että mihin sitä menisi, niin näin tuolla rannassa aivan hirviä vesivanan. Aivan valtava rautu ui siellä. Mutta vieläkö se on siellä? Aivan kauhea rautu. Mihin se meni? Mihin se meni? On meininki niinkö tappaja haissa. Se on se iso rautu jossakin tässä, mutta nyt tuli sen verran aallokka, ettei enää näy sitä vesivannaa, minkä se jätti. Tuossa se kävi! Tuossa se kävi! Tuolla kävi evä. Minä näin evään tuolla pinnassa. Minä näin punaisen evään. Minä näin punaisen evään. Se oli tuolla. Rautu tulee perässä. Tulee perässä. Otakin. Ei käänty pois. Se on iso. Se on iso. Se on iso ja se melkein otti jo uistimeen. Niin lähellä ottaa uistimeen. Se oli niin lähellä. Nyt tulee rautu perässä. Nyt tulee perässä. Ota kiinni. Se on kiinni! Nyt on iso! Nyt on iso! Nyt se on siellä! Aivan hirmunen rautu! Nyt et irtua, et irtua, et irtua, et varmasti irtua! Rauhoitu, rauhoitu. Elä hyppää. Ei mikään rautu! Mikään rautu! Sinä et pääse irti. Kalat tärisee, käjet tärisee. Oi kauhia. Et mene sinne kiventaa. Et mene sinne nyt. Nyt on kaikkien aikojen rautu. Hirmunen! Hirmunen! Kauhia. Nyt et karkaa, nyt et karkaa. Minä vaikka uimalla sinut hajen sieltä. Ei tämmöstä kalaa olemassakaan! Tule. Ei ole totta! Ei ole totta! Näinkö mä unta? Sori. Sori. Aivan tajuton rautu. Te ette tiedä miten kauan tästä kalasta on haaveiltu. Kyllä sitä sai jäljestä, mutta siinä se on. Siis tämä tuntuu aivan epätodelliselta oikeasti. Aivan epätodelliselta. Ei tämä ole mahdollista. Ja minä tuossa kiipesin tuon nyppylän päälle, että lähde jonnekin muualle. Ei tästä järvestä kuitenkaan tuu mitään. Sitten sieltä yllätä mä näin.
hirviä vanaa siinä veessä, rantaveessä. Mä juoksen nyt virveli äkkiä tänne. Pari kertaa sen näin tuossa. Se kerran jo yritti ja sitten oikeasti se hetki, kun sä näet se uistin tulleen sieltä. Ja valtava rautu ui siinä perässä suu auki ja valmistaut, että nyt kun se ottaa, niin heti vastaisku. Siinä se on. Kattokaa nyt sitä, siinä se on. En olisi ikinä uskonut, että se nyt tulee. Ai kauhia mikä kalaa. Aivan kauhiaa kalaa. Ja sitten punnitus. En edes uskalla veikata, mitä tämmönen mörkö painaa. Se on siinä. 2 kiloa 140. 2 kilon rautu. 2 kilon rautu. Siis tuolla on yksi sitä kalamiehen suuria unelmia. Ehkä se kaikkein suurin. Kaikki ne vuodet, mitä täällä on kuljettu, kaikki reissut, kaikki kilometrit, kaikki vastoinkäymiset ja ne kerrat, kun ei ole kalaa tullut. Nytten. Pikkusen jopa harmittaa, että otin tuon ruuaksi. Niin hieno kala. No minä syön sen kokoon. Mä lampsin huomenna täältä pois. Mulla on nyt on kaikki tehty. Mä en kalasta enää yhtään tällä reissulla. Mä lompsin vaan autolle ja vien loput raudusta kotiin. Aivan käsittämätöntä. Mitä tähän enää sanoo? Miettikääpä, jos äskeinen olisikin kaikki ollut vaan pelkkää unta. Tai ei se ollut. Tällä kertaa mulla jäi todisteet, ne on fileinä tuolla pussissa. En tiedä miten teidän kalastusunissa, mutta mulla ainakin menee aina sillä, että joko mä herään ennen kuin saan sen kalan ylös, tai sitten kun saan sen siihen rantaan, niin se kutistuu tai muuttuu joksikin ihan muuksi. Mutta eilinen kala, niin tuntui, että se vaan kasvoi sitten, kun se sai siihen rantavettä. Ei ole itse asiassa montaa yötä, kun väsyttelin aivan valtavaa arapaimaa. Ja jos arapaima ei ole tuttu, niin se on yksi maailman suurimmista makean veden kalloista. Elää Amazonilla. Niin sain sen ylös ja sitten se muuttuikin joksikin naiseksi. Kyllä minua siinä vaiheessa harmitti. Tällä lähtee päivä käyntiin. Ihan ei tällä kertaa mahtunut koko kalaa kerrallaan pannulle. Joo, ehkä aavistus voisi olla enemmän suolaa, mutta ai että onko mahtavaa kalaa. Näin se alkaa lähestyä loppua tämäkin reissu.
Aloittamaan pikkuhiljaa lopettelen täältä, koska tästä eteenpäin tää reissu on vähän niinkö alamäkki. Eihän eilistä enää. Ei tuolla eessä oo enää mitään, mikä voisi tuo eilisen päihin. Ja siis muutenkin tämä reissu, ei se ole pelkästään ne kalat. Mutta kaikki ne hetket, mitä täällä on saanut viettää. Mä oon kyllä nauttinut tästä hommasta enemmän kuin en muista milloin. Tää on ollut kyllä ihan paras. No minun pitää tästä nyt vaan sitten lähteä hiljokseen talsimaan kotia kohti. Pohtimaan, että millä tästä reissusta enää pistää paremmaksi. Voisiko nämä posket niinkö lopettaa ja tämä hymyileminen? Näytteleminen on vaikeet. Hyvä pullo. Hyi kun räiskähti. Sanotaanko, että On komea hautu. Yes! Rautu! Mitä kaloja täällä on? Nyt rautu on meidän! Nyt rautu on meidän! Rautu on meidän! Se oli tässä.